Noi. Hopla. Semmoset alkusysteemit tällä kertaa. Oliks kova meininki? Joo, me kellottiin, että otetaan tämä alkusäätö suosiolla tähän alkuun, niin saadaan enemmän aikaa. Mutta teemme tämän toki livenä tämän alkusäädön. Jostain asioista ei tingitä, kuten livenä säätäminen. Joko se on vireessä? Tänään mulla on vire temppuilee. Maanantai-striimissä kuulemma vähän tekniikkakin sekoilen, niin katsotaan, miten tänään käy. No niin, terve Seppo. Welcome on board. Yes. Oh jee, oh jee. Terve Päivi. Mukava, että olet menossa mukana Iiris Mirkallekin. Tervetulon suuruudet. Jollakin kitarista näkyy kaulassa, kun siellä on kuminauha panta. Mikä juttu se on? What? Kaulassa kuminauha panta. Nyt en kyllä keksi yhtään, mikä toivoisi olla. Joo, kato, ei pysy virettänä. Kielet alkaa olla vissiin. Finaalissa. Liittyykö toi jotakin johonkin täppäilyhommiin? Ai niin. Kato, mä käyn hitailla. Mä ajattelin, että omassa kaulassa, mutta kitaristin. Niin joo, kitaran kaulassa. Joo, se liittyy, kato, siihen, että se on, se demppaa avoimet kielet. Se tavallaan voi olla tällainen virallinenkin demppari, kielten demppari. Niitä on kaiken näköisiä. Joo, joo, Gotthardilla on semmoinen. Joo, se nimenomaan täppäilee niin paljon. Idea siinä on siis se, että halutaan minimoida avointen kielten humina, sointi. Joo, niin tota, pistetään tänne joku asia, joka demppaa avoimet kielet, niin silloin kun sä soitat tappingin hommia, etenkin tällainen multitappingin, jos tekee niin kuin mä teen, että vaikka pelkällä keskisormella tai jopa kahdella, niin mä pystyn tällä osalla edelleen demppaa täällä muut kielet. Mutta sitten kun otetaan niin kuin etenkin pikkurilikäyttöön, niin käden asento yleensä muuttuu tästä tähän. Ja silloin sä et pystykään enää demppaa kieliä, niin on pakko olla sitten semmoinen. Joo, tosiaan mä heti ajattelin ekana, että omassa kaulussa mitä. Kyllähän tota näkee jonkun verran, että ihmiset käyttää, mutta itse dikkaan siitä, että ei tarvitsisi mitään, mahdollisimman vähän mitään vippaskonsteja olla, että pitäisi pystyä omilla käsillä demppaa kaikki jutut, mutta sitten toki tämä on niinku vähän eri juttu, jos pitää tällaista tapping-hommaa, niin siinä se ei vaan ole mahdollista. Mutta tota, se on juuri se, demppaa avoimet kielet. Joni, onko tämä vireessä? Joo, käydään sen muuttua, kun ottaa sormien täppäilyä. Kyllä, kyllä. Toisethan pitää sitä anyway, esimerkiksi yksi omista lempparikitaristeista, Andy James. Se ei soita tällaisia täppinkin hommia, mutta siellä on anyways tuolla panta, niin tekee sen, että soitto kuulostaa superpuhtaalta, mutta tota, no, ei se sitä koko ajan käytä, kyllä se pystyy osoittamaan ilman siitäkin. Mutta sitten toisaalta, niin. Tietyllä tapaa niin kuin pieni humina ehkä kuuluu vähän kitaran ominaissoundiinkin, että se ei ole yhtä krispia. Kyllä niin kuin vaikka
syntikassa, että siinä tavallaan pieni kielten semmoinen... Pieni humina on toisinaan ihan siistiäkin. Tuo Gary Moore on kyllä ihme mies. Kolme likkeä homma toimii. Gary Moore oli armottoman... No, oli se arvostettu tyyppi, mutta myös aliarvostettu, että sitä se ei kaikkia puoliaan suurelle yleisölle näyttänyt. Sehän oli todella tekninen jätkä soittamaan ja myös monipuolinen, että sieltä hän lähti niin kuin heavy-hommat. Ja sehän soitti vähän sitä, että millä elanonsa tienaa, niin tavallaan toi kuvaus pätee siihen yleiskuvaan, joo, mutta kyllähän siitä lähti jatsitkin ja bluesit ja melkein mikä vaan. Tiedän Andy Timmonsia, yksi maailman kovimpia kitarista ja huikea ja ennen kaikkea loistava fraseeraus. Dikkaan ihan hullun. En ole kuunnellut niin paljon Andyä jostain kumman syystä kuin vaikkapa jotain Steve Vaita ja näitä muita, mutta nyt mä oon viime aikoina alkanut enemmän innostua Andystä. Siinä on ehkä vähän semmoinen, aina tämä, niinku, että biisit ratkaisee. Et toki on tiennyt, että kyseessä on pelimies ja sitten aina kun alkanut vähän tsekkailemaan sen juttuja, niin ekana aina toteaa, että onpas hyvä fraseeraus ja hyvä tatsi ja kaikkea, mutta sitten biisit ei ole vaan ihan puhutellut. Et niihin kaipaisi vähän enemmän jotain mielenkiintoa. Gary Moore oli hieno laulaja, puhdas ja hieno ääni. Niin oli. Pidän hänen äänestään. Mä vedän pienen alkujammailun tähän, niin jatkamme siitä. Tässä on tämmönen Rock Guitar Backing Tracks Jam D-mollissa. We'll be right back.
Something like that. Soitin niin kummallisesti, että alkoi nenää kutittaa. Mitäs se semmonen? Hello, Pauliina. Welcome. Nice to have you here. Mitäs meidän Def Leppard? Tommi Palo kysyy. Osaatko soittaa yhtään Def Leppard-biisiä? Kuule, tuo on loistava ehdotus. Sitäpä aion ottaakin ohjelmistoon. Nyt ei tuu... Oon mä niitä soitellut, mutta ehdottomasti en ole tarpeeksi. Mä oon enemmän vaan tyytynyt fanittamiseen ja dikkailuun. Kovaa musaa. Siellähän on tota noin, niin erittäin kovaa kitarakamaa ja erittäin hyviä biisejä. Voisi ottaa hei jotain Def Leppardia ohjelmistoon. Ehdottomasti. Tiedän, että muutkin vois tykätä siitä. No mutta joo. Nyt on hieno biisi. Joo, eli taas kerran mennään viime kertaista aihetta, eli improvisaation ihmeellistä maailmaa tähän alkuun hitusen. Ja sitten vähän Gary Moorea. Pörni jei jei. On tää melodiasoitto soololla kyllä ihan oma maailmansa. Itse ponnistaa leirinuotia pohjalta, en tiedä, että onko niissä enemmän eroavaisuuksia vai yhtäläisyyksiä. Niin, vähän sama kuin soittaisi pianoisia kerran rodesia ja herisoittimia tekniikat. No joo, onhan ne totta kai eri asia, mutta kyllä ne tukee toisiaan, että ainakin mun mielestä melodiasoitto kautta sooloilu kautta improvisaatio pitäisi lähteä siitä, että on hyvä sointutuntemus, koska se koko toiminta perustuu siihen, että jos et sä tunne sointuja, niiden rakennetta, niin sitten on pakko vaan pelata kuulon varassa ja tai tuurin varassa tai sormimuistin varassa, niin musta on hyvä, että pystyy tähän kuulon varassa toimimiseen, niin siihen yhdistää myös tiedon varassa toimimisen. Niin se, että toki se, että jos on vaan komppailu sointuja, niin se itsessään ei vielä jeesaa, mutta se, että jos olet yhtään analysoinut sitä, että mitä niissä sointuissa tapahtuu, mitä niissä on, niin siitä on hyötyä sooloiluun, vaikka suoraan niin kun se ei se sointu sillain itsessään linkity välttämättä sinne sooloon, mutta tällä ei menee sanoa tsekasin, ymmärrätte kyllä. Siisti jamittelu, mutta missä myrskyluudun mahja? Kiitos Päivi, voitko jamitella sen joskus? Voin mä jamitella sen joskus. Mä mieluummin treenaisin sen ihan kunnolla. Mähän on sen intron, niin kuin tiedät, niin soitellutkin, mutta mä en ole sitä jatko-osaa niinkään. Ja mä mieluummin otan sen sellainen kunnolla haltuun, kuin soittelen sinne päin. Otan ehdottomasti. Voisin yrittää sen tähän lähiajoille ottaa hallintaan. On niin hirveän vähän vapaa-aikaa, että ei ikinä kerkeä, mutta otan sen tavoitteekseni. Kyllä. Huh, sanoo Mirka. Huh, takas. Tiedätkö projektin Alan Lande? Tiedä, jos vähän valaset enemmän. Russell Allen pitää hyvin biisejä. En mä varmaan tiedä itse asiassa, mutta joo, mä kans tykkään toi Russell Allen on kyllä yksi omista, ellei jopa lemppari hevilauloja. Mutta en ole kuitenkaan, niin paljon seuraalla, että siis mähän Symfoni X fanitan Apinan raivolla. Siinähän Allen on laulajana ja sen kautta lähinnä tullut sit sitä diggailtua, ei niinkään muuta. Sitten Allenilla oli toi projekti, missä oli Mike Portnoy ja en saa bändin nimeä, mutta siinähän se kanssa lauloi jumalaisen hyvin, mutta biisit ei kolahtanut niin. Sen dikkailu jäi sitten siihen. Jounen on ehkä kovin heavy vokaalista, mitä tiedän. Oh yeah, joo. Siellähän on niitä kotiteollisuudella on niitä joissain biiseissä on näitä yllättäviä örinäkohtauksia. Musta se hoitaa ne hyvin. Niin on, näitä makukysymyksiä joku tykkää, joku ei. Pitää joskus toivoa Guthrie Govania, niin tulee vähän haastetta. No ihan varmasti tulee. Guthriehän nyt syö kyllä armottomasti miestä, eli minua, kun en pääse sen keikalle. Sehän tulee nyt, mä oon Guthrie nähnyt kerran, mä oon ollut sen klinikalla ja se oli päräyttävä kokemus. Ja nythän se tulee uudelleen ensi kuun Helsingissä, se on ensi kuun, tai itse asiassa Espoossa kotikaupungissa, niin ensi kuun 25. päivä ja mä oon silloin itse juuri keikalla, niin kyllä mä ne omat tai emme nyt omia keikkoina lähde peruun sen takia, että mä pääsen toisen keikkaa katsomaan, mutta tekis mieli. Guthrie ja Govan olisi ainoa, jonka kohdalla mä voisin tämän poikkeuksen tehdä, mutta emme nyt kuitenkaan tee.
Mutta se on tulossa. Siellähän on nyt 4 keikkaa Suomessa ensi kuussa, niin suosittelen erittäin lämpimästi. Muistaakseni Mikkelissä, Tampereella, Stadissa vielä oli joku 4. paikka. Tai siis Espoosta. Led Zeppelin, In My Time of Dying. Sehän on loista biisi, joo. Hei, pistäkää toiveet tonne, kun mä en ikinä muista niitä. Tää tuli, mä mietin, että, tai muistelin, että viime kerrallakin tuli tosi hyviä toiveita, mutta en muistanut mitään muuta kuin tämän Gary Mooren biisin, niin siksi mä soitan sen. Mutta laittakaa, tuossa on tosiaan, tuossa chattikentän alla on tuo lisätietoa kenttä, ja sitten siellä on tuo ehdotusosasto, niin jättäkää sinne noita ehdotuksia, niin pysyy muistissa. Mun muistiini ei voi enää luottaa. Välillä on vaikea selvittää itselle, että mitä asioita blokkaa levyllä, kun yleensä niitä kitaraitoja niin virusti. Sitten itkettää, kun oma soitto kuulostaa ohuelta. Niin. Mä teen välillä itse sillä tavalla, että jos pitää vaikka täällä tai keikalla tai missä vaan soittaa joku biisi vaikka bändin kanssa, ja mä oon vaikka ainoa kitaristi siinä bändissä, mutta levyversiossa on useampi kitara, niin saatan tehdä niin, että turha se on välttämättä niin kuin orjallisesti mennä siellä yhden raidan mukaan, vaan mä menen sen mukaan blokkaan, että mitä mä kuulen. Että tota noin niin. Vaikkakin, jos siihen vaikka menee 2 raitaa päällekkäin, niin mä en välttämättä, vaikka kuulisinkin, että okei, tuossa menee toinen raita, tuossa menee toinen, niin saatan tehdä niin, että jos mä koen, että se toinen raita on vaikka säkeistössä on niin kuin, ykkösraita on vaikka säkeistössä tavallaan se pääkitara, ja sitten voisi olla, että kertosäkeistössä vaikka kakkoskitara onkin jostain asioista semmoinen, minkä mä koen pääkitaraksi, niin sitten mä soitankin sen osuuden, niin mun mielestä näin voi myös tehdä sitten itsekin, että soittaa sen, mitä kuulee. Mutta toki siinä sitten käy niin, että se on väkisinkin ohuimman kuulonen. Tai sitten jos pystyy itse jotenkin sitä isontaa, niin vaikka soittaa isompia sointuhajatuksia tai jotain muuta, niin niinkin voi tehdä. Iltaa! J. Makel, tervetuloa! Hynynen on hyvä sanoittaja. Joo, niinhän se taitaa olla. Ja se oli heavy vocalisti vitsi, mutta kyllä mä se laulus tykkää, vaikka ei lähellä kovinta olekaan. Niin, siihen varmaan toi kotitalollisuuden musa pitkälti perustuukin, että nimenomaan fokusoituu noihin lyriikoihin. Ehkä sama kuin ollaan Eppo Normaalilla, että vaikkakin ne biisit on ihan hyviä, mutta tuskin niitä hirveän moni kuuntelee vain jumalaisten laulumelodioiden tai nerokkaiden sointukertojen vuoksi, vaikkahan se nimenomaan pääpainoissa ja sanoissa ja kotitollisuudessa sama. Vättärin intro on paha vetää, kun siinä taitaa olla 4 akkaria. Niin, onhan se niin toki, mutta tuota. Kyllä senkin mun mielestä voi vetää kyllä sellainen niin kuin yhdistelytekniikalla. Def Leppard Animal toivebiisi. Okei. Tommi, mä tuon yritän muistaa. Mä voin vaikka kohta jamitella sen tuossa vielä, niin otetaan tämmönen ensimaku siihen. Ja mä en ihan, olen toki Def Leppardia sellainen kuullut pikku skidistä saakka. Ja niin paljon kuin mä tykkään siitä, mä en ymmärrä, miksi mä en omista yhtään ainutta levyä, mutta siksi mä en saa totta kai biisiä nyt päähän pyörimään tällä biisiin. Hiti. Mut joo. Mennään hei vielä yksi jamalubiisi. Mä soitan ton Def Leppardin Animaalia ja sit käydään tohon improvisoinnin ihmeelliseen maailmaan. Kuunnellaan, mitä tämä biisi kuulostaa. Tällä mä yleensä blokkaan biisejä muutenkin. Eli mä ekaksi kuuntelen sen, mä jammailen mukana ja sitten sen jälkeen alkaa katteleen tarkemmin sitä. Ai niin, tää on
hänet soinnut. Loista biisi. Muuten sen väliosan soinnut on mielenkiintoiset. Loista musaa. Noniin. Musta Eppujen ilmaisun suuri vahvuus on kokonaisuus. Et biisissä laulumelodit, soitto ja sanat, kaikki toimii hyvin yhteen ja se kieli rullaa luontevasti ja musa hengittää. Joo, totta kai. Ideana ei ollut väheksyä musiikin tai muunkaan roolia, mutta sanotaanko niin, että jotkut biisit on semmosia, että niissä laulu on tavallaan instrumentti muiden ohessa. Ja on hirveästi vaikka panostettu myöskin siihen instrumentaalipuoleen, jolloin sanat voi olla vähän enemmän hömppääkin. Tai sitten voi olla niin, että on just niin, että sit se täysin pohjaa, tai hyvin pitkälti pohjaa lyriikkaan, niin tavallaan jos se ei puoli olisi niin vahva, niin sit se homma ei välttämättä toimisi lainkaan. Epuilla on, tykkään kyllä Epuista, joo. Mitä Pro Toolsilla voi tehdä? Mitä ei voi tehdä? En osaa eroa sanoa, siis eiköhän siinä voi tehdä melkein kaiken. Sehän on ihan ammattitason studio-ohjelma. Ja mä en ole sitä käyttänyt ikinä. Mulla on itselläni Logic, siitä mä tiedän aika paljon. Cubaseä mä oon käyttänyt, mutta eiköhän nämä kaikki ole, niin kuin niistä löytyy samat toiminnot ja lähinnä eri nappia komentojen alta. Ja, pitäisi omata kuin softa, millä voi kappaleiden raakeleita taltioita. Niin. Mä en ole ihan varma siitä, että onko jotkut tuntuu, että Pro Toolsia usein käytetään PC-llä Logicia sitten taas Mäkeillä. Että onko siinä sit tällaisia eroja lähinnä. Mut kyllä se Pro Toolsilla voi tehdä ihan kaiken. Saat sillä kyllä biisisi haltuun, se on varma. No niin. Minulla kaikki albumit, eikö treenaa biisiä? Joo, loistavaa. Se on kyllä tosiaan makea bändi, ja siellähän on Def Leppardista nyt asiasta toiseen, niin nuo kitarahommat on paljon tollasia niinku Def Leppardissa mennään täysin niinku musa edellä, että biisien
kitararoolit on täysin tehty sillä tavalla, että siellä on useampia kitararaitoja ja raitoja aika paljon biiseissä muutenkin, niin ne on sovitettu vaan palvelemaan biisiä ja se voi olla, että niissä ei ole itsessään mitään kummaa, että se on enemmän semmoista tunnelmajuttua siellä taustalla ja aika paljon vaihtelee soundit myös. Siellä on tämmöistä isoa Amerikan soundia, on paljon efektejä käytetään ja mutta toi on ihan hyvä biisi toi äskeinen Animo. Siellä on pieni soolokin, se oli aika easy, siinä ei ole sinänsä mitään vaikeeta. Ja biisissä on, taisi olla 3 osaa tuossa mitäkin sieltä. Laskin äsken. Ja tarkoitan tällä sanalla hyvää, mutta siinä mielessä perusmusa, että siellä ei ole mitään ihmeellisyyksiä niin kuin yleensä. Pelkkiä hyviä juttuja. Yes. Mutta hei, mennään tuohon tämän päivän teemaan. Eli se oli siis tämä improvisointi. Sitä olen tehnyt tässä tänään jo paljon. Ja tässä tänään jo paljon. Sorry. Ja tuosta sitten yritän. Tuosta. Tänne Facebookin puolelle kanssa tästä linkki. Noin. Ja tänne Rokuen puolelle sitten tosta. Jos avaatte toisen selaimen, niin pystytte tsekkaamaan tätä samaan aikaan ja tuota samaan aikaan. Vähän voisi jatkaa siitä, mihin viimeksi jäätiin. Jäi pahasti kesken. Mulla oli siinä eri asteikoita viimeksi, jotka pyöri A:n ympärillä. Ja kaksi tälläin karkeasti sanottuna eri tapaa lähestyä improvisointia voisi olla tällainen, mitä mulla itselläni lähti tämä käyntiin, että jos on joku sointokierto, niin analysoidaan aluksi se, että onko se saman sävelajin sisällä olevia, onko siinä saman sävelajin sointuja. Esimerkiksi jos on A-mollia ja F, kumpikin kuuluu A-molli sävelajiin, niin siinä tapauksessa mä olisin tehnyt niin, että mä olisin miettinyt, että mitä asteikkoa mä voin sitten käyttää. Ja kun soinnut kuuluu samaan sävelajiin, niin mä voin käyttää samaa A-molliasteikkoa kummankin soinnun päälle. Ja sen sijaan, että mä olisin niinkään keskittynyt hirveästi niihin sointuihin, mä keskityin siihen asteikkoon. Ja sitten myöskin tämän asteikkolähestymisen lisäksi olisi tämmöinen tavallaan likkipohjainen lähestyminen, eli liikethän on tällainen ennalta treenattuja, hyväksi todettuja pieniä melodiakulkuja, niin niitä sitten saatoin viljellä sitten sinne päälle. Katsotaan, muistaakseni tällä viimeksi törmättiin, hitsi kun mä muistan, se meni juurikin A-mollissa se taustanauha, siinä oli A-molli F, niin se sopisi hyvin tähän. Katsotaan, onko sitten mä löydän sitä täältä mun. Se on ollut tää. Mä katson täältä mun soittohistoriasta. Ei toi. Joskus se on ollut tää. Ei. Olisiko tämä? Tämä just mietin. Tässä on A-molli ja F. Sitten on F. Ja A-molli. Niin sen sijaan, että mä olisin hirveästi tähtänyt sointusäveliin, niin mä lähdin asteikon pohjalta, mulla oli A-molli asteikko hallussa. Elikkä tietenkään, jos mä vedän pitkän aikaa ylös alas, niin musiikillinen anti jää kovin vähäiseksi. Mut sit mulla on lähinnä erilaisia patterneja ja kikkoja, miten mä voin käyttää. Tai jotain likkejä, blueslikkejä.
Silloin se soundi on tollanen, mun maku on pikkusen päämäärätön. Mut heti kun mä alan sointoja ottaa huomioon enemmän, eli aamulin. Niin ainakin mä saan, niin kun, melodisuuskin on jossain määrin tämmönen henkilökohtainen mielipide, mikä on melodista ja mikä ei. Mutta omaan makuun pystyn tuottamaan melodisempaa matskua, kun menen tavallaan sointujen mukaan. Niin tavallaan ne melodiat syntyy vähän itsestäänkin, kun soinnut sanelee sen säveltän järjestyksen pikkasen. Ei tietenkään täysin, mutta... Mutta tota, heti siinä kohtaa koin, että, tai mä pitkään soitin vuosia siis enemmän sillain likki asteikkopohjalta. Mutta sitten kun mä aloin miettiä sen homman enemmänkin sointujen kannalta, niin tuntui, että mä pääsin semmoisesta lukosta irti, mikä oli pitkään ollut semmoinen fiilis, että mun homma ei niin kuin etene mihinkään. Että tavallaan likkejähän, kun vaan viljelee koko ajan, niin se, vaikka tulee uusia hienoja likkejä, niin tavallaan se semmoinen yleisfiilis ei muuttunut mulle. Et siinä kohtaa tosiaan, kun alkoi hiffaa sen, että okei, F:n kohdalla soitaan enemmän niitä F-soinnon säveliä ja merkkaa niitä sointuja enemmän, niin sit siinä alkoi tulla semmoinen roti jollain lailla sit siihen soittoon. Joo, upea on kyllä jokainen Def Leppard soundi. Joka sound on albumilla erilaiset. Joo, kyllä, kyllä. Se on semmoinen soundibändi, mitä arvostan hirveästi, että fiilataan ja kielotetaan tätä soundia, kunnes se on perfect. Ja muistaakseni toi Hysteria-levy, olikohan se niin, niin se oli, onko se peräti kaikkien aikojen kallein levy? En tiedä, onko se enää nykyään, mutta tota, pitkään se oli, että sitä tehtiin niin pitkään ja hartaasti, että sen tekeminen maksoi monta miljoonaa. Ja, mutta siitähän tuli hittilevy, se sitten maksoi itsensä kyllä takas moninkertaisesti. Rockveen taustanaista löytyisi Humppa A. Molli. Joo, ihan loistava, että sä oot niitä tsekannut. Totta kai senkin päälle voi soitella. Joo, itse asiassa. Stairway to Heavenin alun voisi vetää tuohon muuten, paitsi että siinä menisi soinut vähän nopeammin, että tuossa kestää pitkään, eli mä soitan sitten puolitempolla. Mutta siinäkin soolas itse asiassa hyvä tota noin, esimerkki. Ja niin päin pois. Niin siinä alussahan, kun se menee soinut A molli G ja F. G:tä siinä ei niinkään oteta huomioon. Siinä aika pitkälti mennään niin kuin perinteisessä A molli likeissä. Tää on yksi tyypillinen. Ja sitten sen ympärillä nimenomaan tätä pentatonista, mistä puhuttiin viimeksi. Tohon saakka se on pelkkää pentatonista. Mut sit sieltä tulee se F-sointu. Lähtee ensinnäkin pitkällä sävelellä, joka on A-molli soinnun sävel. Eli E-llä. Ja sit tulee F-sointu, niin F-sävel tulee myöskin soolossa pitkänä sävelenä. Sit tulee taas F. Siellä on F-sävel. Ja A, sekin on F-sävel. Niin siellä otetaan todellakin ne sielläkin soinut tolvissiin huomioon. Että siellä kun tulee joku vähän pidempi sävel, niin se on asteikon sävel. Tätä vähän vaikea selittää. No niin, mutta itselläni huomaan, että mun korva viehättyy soolon nuotteihin vasta, kun ne on tietyssä suhteessa alla oleviin sointuihin. Kyllä, kuulen ne lisäsävelet, jos mennään kolmisointuharmonian ulkopuolelle. Ne resonoi muuhun vahvasti, joo. Pätee myös laulumelodioihin, kyllä, kyllä. Kyllä ne vaan kuulostaa paremmalta ja sitten jos se on tietoinen tavallaan lisäsävel. Tietty tapaa kaikki sävelethän on lisäsäveliä, mutta jos se on käytetty tavallaan niin sanotusti oikein, niin se on todella vahva fiilis. Kyllä.
Ja se on usein, sit kun soitetaan likkimusaa tai likkipohjaista sooloa, niin toki ne likit itsessään on mageita, mutta ne ei välttämättä herätä ihan yhtä paljon fiilistä sitten kuin enemmän tarkemmin mietit, että sä välit sitten niiden sointojen päälle. Ja tavallaan siinkin on olemassa hyvä semmoinen kultainen keskitie, että soittelee likkejä, mutta myös sinne tänne sitten enemmän niin kuin sointujen säveliä. Ja... Kyllä. Ja tosiaankin niin viimeksi puhuttiin siitä, että miten voi lähteä fiilistelemään ihan vaan asteikolla soloilua. Esimerkiksi suuri 7 plus 11 9. Joo, 9 on ainakin mulla sellainen. 7 on jotenkin hyvin semmoinen perus, siitä tulee tosi paljon, mutta 9 on kans oma favoritti. Toi plus 11 ei, se on vähän riskimpi nuotti, se ei ihan joka paikkaan skulaa. Riippuu taas kerran muista soinnoista ja sit yleissointokierrosta, mutta kyllä vain. Sehän tavallaan tekee niin kuin plus 11 on tavallaan sit semmoinen niin kuin lyydinen sävy. Etenkin duurisoinnossa. Sitten tässä on mollissa. Mollisointuihinhan ei käytetä niin kuin plus 11 termiä, koska sit se vähän viittaa tämmöiseen miinus 5 enemmänkin. Mutta sen sijaan duurisoinnus, joo. Niin, jos mä yritän tähän äskeiseen taustanauhaan soittaa ihan vielä pikkasen viime kertaan palatakseni, niin missä se on? Pentatonista asteikkoon, niin huomaatte sen soundin. Osataan eka pelkän asteikon. Se on pentatoninen asteikko. Mulle tulee semmoinen Amerikan meininki, ne käyttää hirveästi jotkut jenkkiläiset hard rock ja heavy bandit tota asteikkoa. Ja mulle se on tosi vaikea pidättäytyä, tekisi niin mieli soittaa siinä vähän muutkin säveliä ja ottaa enemmän vielä niitä sointosäveliä huomioon, mutta tietoisesti yritin vähän vältellä niitä ja oliko soitto tökkii heti. Tuosta pentatonisesta asteikostahan puuttuu nimenomaan myös toi F-sävel, joka olisi nimenomaan ton toisen soinnon pohjasäveliä. Musta F-sävel aamulla se on semmoinen tosi melodinen sävel. Samaten se, että puuttuu se tokan sävel. Toi. Mutta sitten tässä välillä, sekin on semmoinen tehokeino, että voi tavallaan pidettäytyä soittamasta jotain säveliä. Ja sitten kun ottaa mukaan, niin se onkin makea tehokeino. Sitten mulla oli siellä toisen asteikkona oli blues-asteikko. Sehän on muuten sama kuin pentatoninen, mutta siellä on tämä blues-sävel. Toi sävel. Kokeilla sitä ton päällä. Se ei nyt ihan hirveästi muuta sitä, se tuo vaan sinne pienen blues-sävyn lisää. Kyllä siinä saa enemmän jo väriä soittoon, huomattavasti enemmän. More is more.
Sitten mulla oli se semmoinen rockiasteikko, viimeksi mä en vaan demonut niitä, niin mäkin demonstroin sen. Eli se oli tavallaan, jatkettiin sävelten lisäämistä tuohon pentatoniseen. Nyt sinne lisättiin toi blue sävel, eli korotettu neljäs, tai jollain nyt viides, ihan kuin vaan haluaa siinä funtsiakkaan. Niin sitten siihen lisätään vielä toi korotettu kuudes sävel. Ja sitten siellä vielä usein on toi tokasävel, eli B. Ja se on ehkä enemmän niin kuin sen tuoman sormituksen mukaisesti tehty asteikko. Toki myös soundi vaikuttaa, mutta siinä on tällainen ilmiö tulee, että siellä on kolme lohimalla kielellä sama sormitus. Joka kielellä on 8-7-5, 8-7-5, 8-7-5. Se ei käyttänyt äskeisen sointukerran päällä, koska tuossa oli A-moli ja F. Ja nyt meillä onkin asteikossa sitten korotettu F-sävel. Niin sitä ei kyllä mielellään soitettaisi F-soinnon päälle, se kuulostaa kamalalta. Niin jos laitetaan joku semmoinen tausta, missä on esimerkiksi D-sointu A-mollia ja D-tä. D-ssä on nimittäin tämä korotettu F-sävel. Ja Eli mikä vaan sointu periaatteessa, että on aamulla sointu ja sitten joku sointu, missä on fissävel, käy hyvin. Ja toki niitä sointuja on monia, mutta mä valitin, D kuitenkin kuulostaa siitä, että se kuulostaa hyvältä aamollin kanssa. Että sen sijaan, jos mä ottaisin vaikka joku fissduurin, sielläkin on se fissävel, mutta aamolli ja fiss kuulostaa tosi kummalta keskenään. Tuolta. Ei kauhean hyvä. Pakkakin, katsotaan, tässä on Toto Style Backing Track, miten se kuulostaa. Guitar, backing track, pistetään joku A-molli ja rock. Silloin yleensä rock tarkoittaa sit sitä, että siellä onkin mukana sit se D-sointo. Kuunnellaan äkkiseltä, mitäs tää soundaa. Joo, tää on hyvä. Eli nyt on sitten tämä rock-asteikko. Siinä on vähän semmoinen, tietty riippuu miten aina asteikkoja käyttää, se ei itsestään tuo mitään niin kuin fiilistä tai sävyä soittoa, mutta itse mielään, että toi on semmoinen hard rock asteikko. Tuo on työllisessä rockitaustassa, yleensä käytän heti sitä. Olisin periaatteessa voinut, tuossa ei ollut, tuossa oli periaatteessa pelkkiä vitossointuja tuossa taustassa, niin mä olisin voinut myös käyttää A-molli-asteikkoa. Mutta silloin se sävy olisi ollut ihan erilainen, se ei olisi ollut ihan tollainen yhtään, se olisi ollut ehkä vähän jotenkin, ehkä surullisempi tai vähemmän rokkaava. Parempien termien puutteessa. Joo, Loner, kiinnostaa sun lähestyminen. Noni. Terve, Markus. Joo, mä soitan ton Lonerin tuossa puolen tunnin päästä abouttiin. Niin tässä käydään vielä vähän tätä improvisoinnin ihmeellistä maailmaa tähän alkuun ja sitten mennään Gary Mooreen. Hei Tommi, joo.
6,1 miljoonaa levyä myyty koko maailmalle. Def Leppardia, se on kyllä semmoinen saavutus, että tohon ei enää nykypäivänä pystytä. Hysteria-albumi, joo. Niin kyllähän se tuolla myynnillä miettii, että levy maksaa siihen aikaan. En tiedä miten paljon, mutta $10 vaikka, niin siinä tulee ihan ok voitot. Yes. Just on blogannut laulumelodioita ja kitarasooloja, niin huomannut, että ne mistä tykkään on sellaisessa sopivassa suhteessa, käytetään soinnonsävelejän maukkaasti mennä pihalle tarvittaessa. Kyllä, balanssi ja anssi. Exactly. Just noin. Markku kysyi, oliko toi Blue Note semmoinen odottava sävel, että siitä mennään sitten? Joo, kyllä mä sen mielään sellaisen, että jos se vetää pitkänä sävelenä, niin se on tosi semmoinen riitelevä sävel. Siitä yleensä mielellään puhutaan, että sävel, kun soitan vaikka A:n päälle, vaikka ton nimenomaan Blue Notein, niin siinä on hyvin vahva dissonanssi. Eli se tarkoittaa tuommoista niin kuin jännitettä, riitelyä. Niin yleensä jännitteellä on tapana purkautua. Pätee myös musiikissa ja tuommoinen sävel ei välttämättä hirveän hyvän kuulunut. Mutta sitten kun mä soitan se, vie se vaikka tuonne E:hen, niin se nimenomaan vähän odottaa siinä. Ja sitten kun se menee sinne, purkautuu sen hyvään säveliin, niin se hyvä sävel ikään kuin perustelee sen dissonanssin, että okei, ton takia se oli siinä. Mutta jos se ei meekään mihinkään se sävel, niin sitten siinä tulee hieman kummallinen fiilis. Musta toi odottava sävel on ihan hyvä termi. Tuolla mä venkin sen sitten pois siitä alaspäin. Se voi myös viedä alaspäin. Tuohon D:hen takaisin. Tai ylöspäin. Vähän tuolla annoin sen odottaa itseään sen E:n. Ja se nimenomaan se Blue Note tekee sen fiiliksi, että okei, nyt huomio heräsi, että mihin nyt sitten mennään. Sen sijaan, jos mä menin sitten vaikka johonkin F-säveleen, niin sit se ei jollain tapaa niinku purkaudukaan. Tuolla on vähän tommonen kumma. Tommonen tavallaan kuulostaa väärältä ääneltä. Mutta enemmän tuollainen vähän niin kuin välisävel, mutta siihen voi hetkeksi jäädä fiilistellään kuitenkin sitä, joo. Mukava symmetrinen tuo rockiskaalan muoto. Joo, nimenomaan. Joku Paul Gilberthän käyttää sitä hirveästi ja silloin joku kiva tekninen vaikka patterni, se on kiva, kun joka kielellä on sama sormitus. Ja täydellistähän olisi semmoinen, että jotenkin jos asteikot toimisikin niin, että joka kielellä olisi sama sormitus, niin soitto olisi mukavan helppoa, mutta se ei valitettavasti mene niin. Että jos mä vedän vaikka joka kielellä 5-7-8. Tuolla vähän kumma sävy. Jotenkin tossa. Mutta tuolla asteikolla siellä on kuitenkin 4 kielellä jo sama. 5-7-8. Sitten tulee 5-6-7-5-7 ja sitten. Ja usein tuolla keskitytään lähinnä niin, että ne lisäsävelet on täällä ohuilla kielellä. Usein esimerkiksi Gilbert vetää sen niin, että 3 paksunta kieltä onkin pentatonista ja 3 ohuinta on sitten tavallaan rockiasteikkoa. Sillä mäkin sen yleensä vedän. Ja joo, just niin. Ja Aiolinen ei ole niin rock kuin Doorinen. Aiolinen ei ole Iron Maiden. Joo, noin mä sen mielen. Kyllä. Mut sitten taas välillä riippuu vähän mitä fiilistä hakeet rockihomiin. Toi Doorinen, eli vähän niin kuin toi rockiasteikko on nimenomaan hyvä, mutta sitten jos haluaa vähän, mutta jotenkin se ei ole mun korvaa niin melodisen kuulonen kuin vaikka Aiolinen, jonka nimenomaan tekee se F-sävel. Siinä on jotain semmoista haikeutta siinä sävelessä, niin siitä pidän. Toi skaala on kiva, kun siinä voi double stopin soittaa 5-7. Joo, toi oli tosi hyvä pointti, mä mietin kanssa, että se on nimenomaan kans vähän siitäkin ehkä tulee. Voidaan mennä kohta Loneria vaikka palatakin tähän aiheeseen, joo, sitä venäjällä on vielä toi double stop-homma, niin sehän voi periaatteessa myös vetää 8:sta. 8 on vähän härskin kuulunen, mutta siellä on niinku Blue Note ja 7. Etikö se vetää vähän nopeammin? Kuulostaa pergyntiltä.
Senhän voi melkein vetää melkein miltä kieliltä vaan. Smoke on the Waterin soolossa uskon Blackmoren hahmottavan tuo mollipentatoninen, duripentatoninen säveliä, joo. Mm-hmm. Uskon kyllä myös, että hän tiesi mitä teki. Absolutely. Totta, sitten, eli tavallaan nyt mitä mä haen takaa, niin tämä mitä nyt olen tässä soitellut ja demonstroinut näitä asteikkoja, niin sen idea on ollut siis se, että improvisointia voi lähestyä tällainen asteikkopohjalta, mutta silloin soundi on vähän semmoinen, pikkasen se menee semmoisen klikkisoitoksi ja tota, silloin se toimii tosi hyvin, jos on tosi simppeli tausta, kuten tämä rockitausta. Et tavallaan jos tausta ei tarjoa hirveästi harmonisia virikkeitä, että se on enemmän vaikka tällaista tota, riffimeenikin. Jotain tommoista vaikka. Niin siinä on ihan hirveä, ei kauheasti tota, noista soinnusta saa irti mitään, niin silloin voi mennä nimenomaan likkiin asteikkopohjalla enemmän. Ja tota, sitten jos se on enemmän isoja sointuja ja makea sointukierto, niin sitten lähtisin itse enemmän tähtäilemään niihin sointuihin. Et vähän riippuu pikkasen siitä taustasta. Terve Mari! Joo, kohta mennään louneria. Lounaria. Ja tota, sitten se mihin lähdin tuossa tämän päivän blogissa menee niin enemmän tuohon asteikkoasiaan. Tässä meneehän niin, meillä on niin hyvät jutut aina käynnissä, että meidän tekisi mieli ensi kerralla sit mennä sitä hommaa, koska haluaisin siitä puhua enemmänkin kuin vain äkkiä. Äkkiä sitä raapasta. Tota, toki jengi pyytäilee lounari, mä voin sen toki soittaa tähänkin väliin ja voidaan myöhemmin jatkaa kohta sitten. Niin voidaan loppuun jatkaa tätä aihetta. Kitaraa kun soittaa, niin on valitettava kiusaus aina soittaa se seuraava nootti samalta kieleltä tai mennä seuraavalle kielelle, koska se on mukava kädellä. Joo, ei se mitään. Mennään kuitenkin soittimen ehdoilla ja se on nimenomaan sitten taas tota kautta tulee semmoinen melodinen sävy sen sijaan, että pomppittaisi ihan hirveästi. Toki välillä on hyvä vähän soittaa semmoisia ei niin kitarallisia juttuja ja et vaikka tulee just kielihypit on vaikeita kitaralle, niin mutta sen sijaan, että tekisi sitä teknisyys mielessään, että mä soitan näin, koska se on vaikeaa, niin ei ole hyvä, vaan pitää tietty aina miettiä, että mikä se melodinen pointti siinä on, että lähdetään kielillä hyppimään. Ja tota, mä teen sen itse vähän efektinä usein enemmänkin. Vähän riippuu taas kerran, mitä hakee, mutta joku kielihyppy ihan likki, mitä tulee jonkun verran käytettyä, tämmöinen oktavi. Tai joku. Että ollaan mennään tosi isoja intervalleja, niin jos soitto olisi koko ajan, tota, niin olisihan se tosi rasittavan kuulosta, mutta siellä täällä tulee makeita sävyä soittoon. Nimenomaan, että isoja intervalleja, stringskippiä ja tappingilla saa uusia erilaisia juttuja. Kyllä, just niin. Ja tavallaan tota, kontrastia, ja että hyvä keskitie on hyvä olla kaiken kanssa, että se vetääkö koko ajan, tai välillä vetää vaikka pentatonista, sitten tuo sinne lisäsäveliin, välillä tähtää sointuihin, välillä pohjautuu likkeihin, soittaa lineaarista kamaa, eli paljon asteikon säveliä, asteikon niin viereisiä säveliä, ja sitten ottaakin isoja hyppyjä, niin nämä kaikki hyvässä suhteessa luo musta mielenkiintoisen soolon, ja ihan tietoisesti tee noita kaikkia. Sitten jos soittois koko ajan tosiaan, niin vaikka tosi isoja hyppyjä, niin osasi sellainen, että what the fuck, mut sinne tänne niin tulee tosi magia mauste, ja sitten johonkin kohtaan likki. Jotain asteikkoa. Sitten taas asteikon soinnusevän hitaampaa ja vähän isompia intervalleja. Kyllä, mutta toisaalta soittimen idiomatiikka on syntynyt mestarisoittajien toimesta, joita on syytä tutkia niin paljon kuin jaksaa. Joo, kyllä kannattaa tutustua kovien jätkien soittoon, niin ei ole syyttä kovia, vaan siinä on, ne on tehnyt paljon asioita oikein, joita voi ottaa oppia. Kallio Rocktoni, terve!
Suhdeteoria, maailmankaikkeus, kyllä. Justiinsa näin. Kiva, kun olet mystoilla. Mä jäin täällä koko ajan noihin kommenteissa jälkeen kanssa Facebookissa. Mitä Scorpions Rhythm Love -biisi menee? Se on Maken Saarinen biisi. Tiedätkö, what? Mä en ole tuollaista biisin nimeä, muista kuulennekaan. Voidaan se kohta tsekkaa, jos sopii. Meneekö toi Loner? Nythän mä sain tuon tuohon hyvin. Yes, sir. Kuulostaa Steve Vailta. Joo. Steve Vai käyttää paljon noita tehokeinoja. Ja Steve on luonut sellaisen erikoisen soitto soundin, joka sen kohdalla on ollut tietenkin järkevä ratkaisu, että Steve Vain soiton pystyy heti tunnistamaan, ja silloin on semmoinen tosi omalainen fraseeraus kyllä. Et se ei ole pelkästään tietenkään senkään tapauksessa se, että se on tavallaan laajoja intervalleja, vaan se on myös se kokonaisuus, mutta siihen myös kuuluu noin laajat intervallit vailla. Kvartit tippuu kätevästi yhden nakin alle, niin voi venytellä. Joo, just ne. Esimerkiksi. Niin, tai jopa terssitellä. Musta soinut on aina puolet soolosta. Niin on. No, mennäänkö me toi Loneri tähän väliin? Muistaanko me sitä enää katsotaan? En tiedä. Gary Moore, Loner. Here it comes. We'll be right back.
Semmonen tulkinta tällä kertaa. Steven Kovamot Satriani on maailmankaikkeus, vedettäisi joelta joku. Mä itseasiassa vetän aika paljon joeta täällä, voin tuohon kokeilla ehtiä. Mä oon vetänyt täällä ainakin Summer Songin, mä vedin viimeksi Always With Me, Always With You. Noin kaks mä oon, nehän löytyy tuolta Rockway-arkistostakin Toni tuolta YouTuben puolelta. Mut hei, kiitos, kova veto. Jee, jee. Se oli Gary Moore ja kova jamppa tuo Gary, kova tulkitsija. Yes. Hieno toi venytetty sävel tuossa teemassa, kun taitaa olla suuri septiimi. Joo. Lähetäänpä purkaan tätä. Mutta on kyllä semmoinen illan viimeinen hidas. Joo. Mut on aina mieleen tästä laivaristeilyjä siellä. Koktailia. Viimeinen hidas. Tässä soittotaito punnitaan. Joo, toivottavasti tuli painavaa matskua. Se on toki vaikea, niin kuin blogissakin mainitsin, että niin toisinaan, että musassahan ei pidä sävelten merkitystä väheksyä, koska musiikki on säveliä. Mutta toisinaan voi olla, että joku homma koostuu tavallaan sävelle kokonaisuudesta, jossa ihan yksittäisen sävelen merkitys ei ole ihan niin iso, että esimerkiksi jos on joku vähän nopeampi magee likki, niin se on säveltensä summa, mutta sitten tavallaan tämmöinen hitaampi biisi, hidas melodia, niin siinä on jokainen sävel on ratkaisevammassa roolissa ja ennen kaikkea fraseeraus joutuu koetukselle ja se on kans sillain mietin asian tollain, että hitaissa melodioissa että moni tyyppi osaa esimerkiksi vaikka tiluttaa hienoja hommia, mutta sitten ei pysty soittamaan ballaadeita, niin mun mielestä se balladin soitto, se, että pystyy sitä kautta koskettamaan ihmisiä, on tärkeämpää kuin se nopeammat hommat. Sitten voi olla niin päin, että osaa vaan vetää hienoja juttuja, mutta ei lainkaan nopeita asioita, niin yleensä se tyyppi, jonka soitto toimii paremmin siellä melodia-asioissa, niin ainakin elättää itsensä paremmin soitolla, että kyllä se on tärkeää. Saako kitaran itkemään? Kyllä sen jotkut voi saada. Valssia. Tämä on vähän jo tämmöinen. 6-8 ehkä voisi olla toi tahtila YK4YK4YK4YK. Silloin mä sen kelaan. Gary Moorella on monta illan viimeistä hidasta aika samantyyppisiä biisejä. Oh, pari siinä Walkwaysa, Still Got the Blues. Ihan jees. Joo, niin on. Siellä on. Garyhan on tosiaan monipuolinen jannu kyllä, mutta se veti sitä, mistä tuli leipä. Näin mä sen niin kuin mielen, koska mä tiedän, miten monipuolinen se oli ja se ei tuonut sitä monipuolisuuttaan esiin. Että sehän soitti 80-luvulla sitä kasariheviä, koska se oli muotia, ja sitten sen jälkeen se enemmän keskittyi tähän blues-hommaan. Ja jos bluesia soittaa, niin siinä ei kyllä ikinä mennä rahan perässä, mutta se oli jo kannuksensa siinä kohtaa ansainnut ja sai soittaa mitä huvittaa. Mut olen kuullut pätkiä, jossa vetää jatsijuttujakin ja tosi maukkaasti. Että ei vaan silloin jatsalikkeä, vaan oikeasti meni hienosti. Mun makuu vähän liian imeliä veisoja. Toi on vähän tollanen, joo. Mutta erittäin hyvää soitettavaa, mikäli dikkaa laulaa keihällä, joo. Samulilla on omat paljon parempia hitaita. Joo, kiitos. Stargazer on mielestäni myös, vaikka itse nyt sanonkin, niin kiva kappale. Tämän tyyppiset slovarit niin ei ole mun niinku cup of tea, niin kuin englannissa sanottaisiin, mutta silti nämä on hyviä treenejä treenimielessä. Ja nyt me puhutaan treenaamisesta tässä, niin tässä on hidasta melodioa ja selkeitä melodiaa, ja siinä pääsee fraseeraus tosiaankin koetukselle, niin silloin kandee tsekkaa tuo, ja käydään sitä tuossa vähän läpi. Kaunista lohduttava ajatus, että olet sitä mieltä, että balladin soittaminen on tärkeämpää kuin tiluttaminen. Joo, ihan ehdottomasti. Vaikka itsekin käytän melkein kaiken aikani tiluttamisen treenaamiseen, mutta kuitenkin en, niin kuin päivän päätettyä, niin ainakin mikä mua koskettaa eniten, on hyvät biisit ja hyvät melodiat kuin joku nopea kitaristi. Se on vaan kivaa puuhaa ja itselleen vähän myös semmoinen harrastuskin toi niin kuin tiluhomma. Ja sekin voi olla tosi voimallinen efekti toi niin kuin nopeushomma, ja sillä lailla pyrin sitä kanssa käyttää. Et siinä on vaan se harmipuoli, että jos haluaa sellaisia tehokeinoja käyttää, niin sitä pitää treenaa niin pirusti, koska se on supervaikeaa soittaa nopeita juttuja ja siihen pitää uhrata aikaa. Mutta sitten kun sen vähän jotenkin niin kuin saa hallintaan, niin sitä pitää muistaa käyttää maltilla. Sehän takia moni hirveästi soittaa liikaa, koska sen eteen joutuu nähdä niin älyttömästi vaivaa ja aikaa,
vuosia elämästä, että oppii sen taidon ja sitten kun sen saa, niin onhan sitä kiva käyttää. Ja sitten yhtäkkiä, kun se on oppinut, niin sitä pitääkin niin kuin himmailla, mutta se onkin just se juttu, että yhtäkkiä jos pärjättää jonkun tosi väkevän nopean jutun, niin se on supermakea homma, mitä ei muulla saa aikaiseksi, mutta sitten jos se on koko ajan sitä, niin kyllähän se teho siitä lähtee. Mutta joo, kyllä niin kuin, ja ei pelkästään palladin soittaminen on tärkeä kuin tiluttaminen, vaan ylipäätään se, että pystyy koskettamaan ihmisiä ja yleensä se ei tapahdu pelkällä tiluttamisella. Seuraava kurssi voisi olla ihan viimeiset itaat. Loner, my heart will go on. Niin. Kyllä siellä tulee semmoinen omalainen soittoestetiikka kyllä noissa palladihommissa. Ja siellä mun mielestä punnitaan vähän ne kitarasoiton perusasiat, miten hyvin ne on hallussa. Eli mun mielestä ystäväni Ilmo Karjalainen sanoi makeasti, että tärkeintä soitossa on vibraato ja bendit. Kun ne on hallussa, niin sitten on hyvä. Ja yhdyn tähän mielipiteeseen ihan täysin. Nythän mä tein vähän tämmöistä tulkintaa, että tuossa alkuperäisessä versiossa niin Jari aika paljon ja maukkaasti hyödyntää vibrakampeja. Sillä lailla, että sitä ei edes meinaa kuulla. Eli jos kiinnittää siihen huomioon. Musta on hyvä, että tykistö on oltava, mutta sitä ei saa heti paljastaa. No justiinsa niin. Exactly. Joo, niin Jari käyttää vibrakampeja tosiaan makeasti fraseeraukseen, mutta sillä lailla, että se ei ole mitenkään pakko olla kampeja kitaras, kuten mulla, jota tämän biisin voi soittaa. Niin kuin huomasit. Se tekee paljon sillä lailla, että jokaiseen säveleen melkein melkein jokaista säveltä lähestytään jonkun sortin bendin kautta, ja kammella pystyy tehdä omanlaisia bendejä. Just sillä hetkellä, kun sä lyöt sävelle, niin sä pudotat pikkasen kammella, niin siihen tulee vähän semmonen tommonen sound. Ja myös kammettomalla kitaralla, kun melodia menee esimerkiksi täältä ylempään. Jokaiseen pitkään säveleen voi tulla pienen bendin kautta. Esimerkiksi tämä eka pitkä sävel on toi BB-sävel. Bendi. Se tulee Essä. Ja taas uudelleen BB. A-han bendi. Ups, ei D-hän. Tuonne siis. Niin toi on aika haastava tapa soittaa myös sormille vähän kuumottavaa. Mä oon tänään tehnyt liikaa bendejä, alkaa ihan sattumaan sormiin, mutta ei se mitään. Savu nousee sormista, niin toi on, bendit on tosi voimallinen tapa tuoda fiilistä ja sanottavaa melodiaan. Toi kvinttikerto mollissa on niin kuin lasari ja humppa. Niin on. Rock blues -estetiikassa kuulostaa cheddarilta, joo. Ja tässä on nimenomaan niin vahva toi melodia ja se pohjaa niin vahvasti noihin sointuihin, mikä on hyvin nojaa myös tämän päivän teemaan, että sointukierron voi melkein kuulla tuosta pelkästä melodiasta. Toi kvinttikierto, mihin Seppo tuossa viittaa, niin tarkoittaa sitä, että tää lähtee G-mollilla. Joo, toi on hyvä pointti. Jeff Beckin kuuntelua suosittelee, jos jotakuta kiinnostaa, miten kammen avulla voi säveliin saapua. Nimenomaan, sehän Jeff Beck käyttää kampea äärimmäisen maukkaasti, ja se jos tekee sillä lailla, että melkein hirveästi säveliin saavutaan, että sitä ei vaan soiteta, vaan siihen yleensä tuolla bendin kautta. Ja sitten kun se vielä kampipendi, niin se on vähän eri kuuloinen kuin perinteisesti tehty bendi. Sillähän tulee tämmöisiä aika nopeita. Missä mä olen puhumassa. Niin, eli tämä menee G-mollissa, siinä on G-mollisointu. Tämä on tosi perinteinen sointukierto, samaa muun muassa Hotel Californiassa ja ties missä. Niin. G-molli, sitten tulee C-molli, F-duuri, BB, S, sitten tuleekin tämmöinen A-molli, minus 5. Sitten siellä ehkä käy välillä C-molli ja D. Säröä näihin sointuihin. Ja.
todella perinteisen koulunen sääntökirja. Musta toimissa on Es, Maim ja Pendetaan Full Band, C ja D:n on Lonerin ytimessä. Niin joo. Joo, se tulee siinä tavallaan B-osassa. Kyllä, kyllä. Lisäsävelillä mennään siinä kohdassa, joo. Itse asiassa on ihan makea kohta toi biisin C-osa siinä tota. Niin tavallaan sama melodia taustalla, mutta soinut vaihtuu sen alla. Niin sama melodia tuleekin makea, vähän eri sävy. Nyt on hyvä toi, Markku, terve! Nyt on hyvä tämänpäiväinen blogi. Selvensi mulle kahden soinnun sävelien välillä siirtymistä, mitä juuri olen yrittänyt opetella. Hyvä yhteensattuma. Hei, loistavaa, että näin pääsi käymään. Ihan tosi hienoa. Tänään on tarkoitus mennä vielä enemmänkin. Katsotaan, jos ei keretä, niin jatketaan siitä ensi viikolla, joten pysy silloinkin messissä mukana. Yes. Samuli sanoi lopussa vihje, mitä tuumaat siitä keikasta on tehnyt. Sori, Toni, pistä viesti, mä en ihan kerran nyt tiedä, aivan mistä puhut. Hey Red, what's up? Dream Theater, sitäkin mä oon mennyt aika paljon. Mitä mulla tapahtuu tämän? Mulla on jotenkin. Ai niin, jees. Joo, katsotaan miten mä kerkeen. Dream Theaterihan mä oon saatu olla tosi paljon täällä streameissä. Muun muassa muistaakseni ehkä viimeksi. Kenties. Mutta hei, mistä me mentäisiin tuossa biisissä? Halusitteko, että mä vaan soitan sen vai käydäänkö me sitä ihan läpi? Eli sointokertoon toi, minkä äsken mainitsin. Ja toi melodia pelaa tosi paljon tuohon sointokiertoon. Mä luulen, että toi sointokierto ei ole mitenkään hirveän semmoinen uniikki. Mä mietin sitä, että mikä edellä kenties Gary on tuon säveltänyt, ehkä varmaan olisi soinut melodia vähän niin kuin käsi kädessä. Tuskin se on ollut sillä tavalla, että tullut makea sointu kierto meille, että hei, wow, nyt mä keksin jotain uniikkia, vaan eiköhän se ole. Hänellekin ollut tiedossa, että toi on tuommoinen yleinen sointukierto, johon on sitten rakennettu melodia. En tiedä, mitä on ollut mielessä, kun tämä on duunattu tämä biisi. Toi ihan eka fraasi. Pidän siitä kovasti, käytän itsekin paljon. G:n tapauksessahan tämä lähtee G:n. Nyt kun puhutaan, vaikka jos Markku seuraa tässä, niin tämän päivän blogiteemaa. Eli siinä mentiin siis improvisointia sointosävelien kautta. Niin tämä menee tosi vahvasti perustuu sointosäveliin. Eli kun G-molli-sointu on aluksi, ensimmäinen sointu. Sinne tulee tommonen fraasi päälle. Tässä on 4 säveltä, joista 3 on sointosäveliä. Eli D, G, sitten se menee BB:hen. Siinä on G-molli. Sitten siellä on yksi pieni asteikon mukainen välisävel. Sitten tulee C-mollisointu. Siinä vedetään C-mollin 3. sävel, eli terssi. Sitten tulee se F. Kans tommonen likki, samantyyppinen likki kuin alussa. Mut se on nytten sovellettu F:ään, eli siellä on C, F, G:n kautta A:han. Toi on F-arpeggio, C, F, A. Sitten tuli se BB-duurisointo, sinne soitetaan BB-sävel. Täysin sointojen pohjassa mennään. Sitten tulee S-duuri. Soitamme yllättäen S-arpeggion. Siellä on BB, S, F:n kautta G:hen. Sitten tuli se A-molli miinus 5. Soitamme A-sävelen, perussävelen ja G:n, joka on sen 7. sävel. Moni pidetyssävel, siitä mennään D-duuri. Soitetaan sinne D:n 5. sävel, eli kvintti. Eli täysin melodia pohjaa tuohon sointukiertoon. Siellä ei mitään pahemmin edes lisäsäveliä soitella. Ja kaikki arpeggion tai soinnun ulkopuoliset sävelet on tavallaan tällaisia välisäveliä. Esimerkiksi tuossa mennään A:n kautta BB-sävelen. Thank you.
Ja toi on se ensimmäinen osa, sitten on B-osa. Melkein sama uudelleen. Ja enemmän ehkä tässä olisi musta tärkeä pointti, mitä tästä biisistä voidaan saada, niin on nimenomaan toi fraseeraus. Sitä on pikkasen vaikea niin kun opettaa. Se on vähän sama kuin opettaisi, jos joku osaa puhua, niin opettaa sen puhua niin kun toisella tavalla. Mut toi bendit on aika hyvä tapa lähestyä asiaan, että jos on vaikka tämmöinen melodia, että vedetään toi D, G, A, D, B. Niin sen sijaan, että vetäis, voisi ottaa, ja voi olla, että tuota BB-säveltä ei tarvii edes pikata ollenkaan, että kun soitetaan se A-sävel, toi, siitä kun suoraan pennetäänkin BB, niin siinä tulee myös semmoinen makea sävy. Samaten voidaan tehdä tuossa, kun tulee seuraava sävelän toi S-sä. Niin mennään S-sään D:n kautta. Voi myös ottaa niin, että pendää sen ylöspäin ja palauttaa sitten siihen kohdassa väliin. Tällain. Toinen on sitten vibraato, tietenkin se on ihan supertärkeä tässäkin biisissä. Vähän sen vibraaton määrää voi vaihdella. Se on välillä semmoinen tosi nätti, kevyt. Mä pyrin itse asiassa vähän rakentaa sillain kanssa kaarta tähän biisiin. Et silloin kun tulee toi päämelodia kahteen kertaan, niin ekalla kerralla se melodia, vibraato on vähän kevyempi. Muutenkin vähän sellainen minimalistisemmin soittaa, ettei hirveästi mitään repityksiä. Sitten kun tulee toka kerta, voi ottaa... Tökkiks kellään muulla lähetys? Toivottavasti ei. Hei, lataa sivu uudelleen, se usein saattaa jeesaa. Ja toivotaan, ettei nyt tule mitään kenkkuilua, kun viime lähetyskulman maanantaina lähetys katkesi. Mut mulla ainakin näkyy tässä kaikki ihan hyvin, niin yritän päivittää sivu uudelleen. Mutta sitten tokalla kerralla, niin mulla tökkii ihan simona. Voi itku. Katsotaan, mitä käy. Vahendar. Okei, hei, Facebookissa kuulemma ei pätki. Jaha, no hyvä niin. Toivottavasti ei nyt mene puihin tämä homma. Toivottavasti nyt korjaantuisi tuommoinen ongelma. Se on tylsää ja hommat pätkii. Ihan jumis. Voi ihan rähmä. Itellä viime minuutit pelannut hyvin, pari refreshersta piti tehdä. No niin, mutta hei, loistavaa. Kokeilkaas tehdä sama. Tää tulee niin paljon nuottajia, että menee kaista tukkoon. Sehän se on. Joo, mutta siis tosiaan toi biisi, niin aika tommonen simppeli. En keksi siitä nyt ihan hirveästi tolleen sanottavaa. No niin, tuli äitiltä viesti. Silloin pitää aina katsoa puhelinta. Joo. Ja jopa ton biisin lopussakin tulee vähän sitä soolohommaa, niin kuuntelee vähän mitä Gary siellä tekee, niin siellä ei ihan hirveästi tullut ihan perus blues-liikkeen, mitkä tähän sopii hyvin. Ehkä se yritti vähän vältellä niitä tahallaan. Esimerkiksi Tuomo Dalpul näytti jossain Rakujen oppitunniset asteikkojen soittamista seksteissä, joo. Mä olin ihan peukalla keskellä kämmentä. Joo. Sekin menee, se on hyvä treeni ja siinä tulee makea soundista, voi käyttää efektinä, mutta... mä en ole ihan löytänyt tollaisille tavoille muuta kuin semmoista vähän niin kuin likkikäyttöä.
Mä usein soitan asteikkoa terseissä. Tarkoittaa siis sitä, että jos meillä on vaikka aamu oli asteikko. Nyt tuli kuva takaisin ääni, mutta ääni ei jäi mitään. No voi ihan rehmä. Joo, kokeilkaa hei päivitellä se. Päivi, yritäs päivitellä. Voi kinkkuus. Näkyykö Facebookissa edelleen hyvin, ilmeisesti? Kukaan ei kommentoi mitään. Uletaan nyt kaikki oukkidoukki. Voihan kinkkuus. Yleensä jos lähetys ihan kunnolla pätkii, niin se pätkii mulla täälläkin, niin ainakaan siitä ei pitäisi olla kiinni. Se voi olla, että se on Facebook myös itsessään. Aina, mutta teet tosiaan. Sulla on toiminut Markula hyvin helatiiden. Noniin. Where were we? Niin, se asteikko soitto, eli se on aamolle asteikko, vaikka sen sijaan, että mä soittaisin tavallaan sävelen järjestyksessä YKK4V6, vaikkapa näin, niin mä voin hyppiä sillä, että mä menen 1-3, 2-4, 3-5, 4-6, 5-7, ymmärrättekö idean? Eli aloitetaan ekasta, hypätään seuraavaan yli, sitten seuraavaan. Joo, tää jää talta joo. Sitten aloitetaan siitä tokasta, hypätään yhden yli neljänteen. Aloitetaan kolmannesta, hypätään yhden yli viidenteen. Niin tavallaan tolla tavalla me saadaan asteikkosoittoa vähän eri sävy. Hankala toi B-kelle. Tai toisinpäin. Ja mä tykkään tosta, koska toi on mun makuun taas kerran melodisen kuulon. Sit jos menee vaikka jossain kvarteissa, niin se ei kuulosta mun mielestä ihan yhtä kivalta. Tää on kuulunen. Mutta niin, seksteissä se voisi olla ihan toimiva. Tätä mä en ole treenannut, joten en osaa, mutta kokeillaan. Se on kans kivan kuulonen. Tersit ja seksti, se on toki vaikeampi. Siinä voisi harkita jotain hybridipikkaustekniikkaa. Se on teknisestikin on vaikea. Tersi menee ihan tollain hyvin. Mut sit toi sextihypyt, niin siinä tulee stringskippiä hirveästi, niin voisi melkein harkita tota. Eikö tonne anteeksi? Joo. Putinin suorittama palveluista hyökkäys, joo. Sepä se juuri. Chatin puolella pätki pahasti, niin siirryin tänne. No niin, kiva kun on nämä sitten kumpikin täältä hallinnassa. Välillä käy tällä ja tosiaan viime aikoina pahasti tekniikka ei ole ollut puolellamme. Mutta noin niin, kuten sanottu, lounarista ei hirveästi muuta sanottavaa. Voin saattaa sen vielä vaikka uudelleen, niin sekin on sitten taas käsitelty. Mennään vielä kerran. Tästä lähtee.
semmoista chattia. No mutta hei, kiitos, baby, kiva, jos kuulosti joltakuin. Jotenkin hyvät. Okei, ei toimi. Tekniikan maailma vasemman puolella ei pätki, loner oli liikaa jollekin. Kyllä, no mut hei, nyt se siitä sitten. No more loner. Mut. On se silti tota noin niin hyvät tommonen fraseeraus treenibiisi. Siinä ei voi turvautua hirveästi kikka kolmosiin. Mitä yritin vähän lopussa tehdä, vähän täppinkiä ja muuta, mutta eihän se oikein nyt ihan sinne sopinut välttämättä. Ja se, että saa homman toimii pitkillänsä välillä, niin vaatiikin paljon. Kaiken näköisiä fraseerauksellisia avuja. No mutta tota, mitäs sitten? mitä sä pyydeltiin aikaisemmin? Niin, no mulla periaatteessa oli vielä toi blogin käyminenkin hieman kesken. Oho, ääni kuuluu taas. Loistavaa! Loistavuuden loistavuutta. Joo, taas nyt. Kelailen tossa, niin. Scorpions Rhythm Love. Semmosta kysyttiin tossa. Kuunnellaan. Itse asiassa mullakin mä huomaan, mulla on tää tota... Menee Facebookissa toi mun kuva jännästi tollain kahti ja siinä on joku pahemman luokan bugi. I rhythm of love, sinä tarkoitit siellä, eikö? Niin just. No kun alas ihan äkkiä, täällä joku tämmöstä biisiä ehdotteli minulle. Näkyy hyvin, ei pätki. Kiitos Tommi, sullakin näkyy sitten hyvin, joo. Missä se nyt sitten oliko? No, nyt mä en löydä kuka pyysi skorppareita, mutta tämmönen biisi. Katsotaanko tää minkälainen.
semmoista jammailua. Joskus kuuluu biisi, mutta mulla on vähän vieraampi Chibolet toi. Hyvä siinä, hyvä siinä, siinä niin Tommi Pyys, loistavaa. Hyvä biisi. En ole tosiaan muista kuullani tommoista. Joskus melodita soittaa, se tunne fyysisesti tuskaa, jos bändi menee metsään. Kyllä, sama juttu. Varsinkin yläviranen on paha, koska sitä ei pysty mitenkään korjaa. No voin sen korjata, että palauttaa sitä bändiä, mutta on se joo. Bendailu on semmoista, että kyllä se täytyy mennä vireessä. Ja jos ei ole ihan varma siitä, niin sitä voi lähteä sellainen varovaisesti. Jollain kuulee sitten sen kohteen heti, mutta sitten jos vetää tuommoisia samantien bendejä, niin sit se vaan pitää oikeastaan tulla lihasmuistista, koska osittain myös tietenkin sit siellä on, että sit kuuntelee, onko se kohillaan, mutta sit jos se ei ole kohillaan, niin se kuulostaa jo siinä kohtaa huonolta, niin että bendailu osittain perustuu myös sitten toki lihasmuistiinkin. Ja No hei, mulla tuossa blogissa, tuossa joku mainitsi, että oli kuulemma sitä lueskellutkin, mikä on hienoa, niin mä olin heittänyt sinne tuollaiseen harjoitussooloon, ja sitten viime kerralla puhuttiin siitä, että miten pystyy itse asteikosta päättelemään, vaikka aamuliasteikosta pystyy päättelemään niin kuin siinä olevien sointojen laadun, että onko ne duureja vai molleja. Se oli se 1-3-5 kaava, niin mä oon tuohon blogiin laittanut nyt sitten tuun, kirjoittanut nuo kaikki soinut. Siellä on A-molli, B-dimi, C-D-molli, E-molli, F ja G. Ja sitten siellä on jokaisen soinun sävelet. Ihan vaan kolme sointumuodossa, eli A, C, E, B, D, F, C, E, G, D, F, A, G, E, G, B, F, A, C, G, B, D. Siinä on joka soinnun sävelet. Niin voi yrittää noilla. Aluksi lähtee liikenteeseen. Tai sitten voi tehdä niin, että jos on vain yksi sointuluppaa taustalla, niin voi miettiä vaikka niin, että on A-molli sointu. Sen mä oon myöskin tuohon laittanut. Miettii A-molli soinnun sävelet jokaisesta mahdollisesta paikasta, vaikka 12 nauhaan saakka, niin voisi mennä vaikka näin, niin kuin mä oon tuonne kirjoittanut. Ja noilla sitten yrittääkin jammailla. Ja niin, että tulee tutuksi tuo toiminta. Ja sitten voi aina toki niin sävelestä toiseen liikkua asteikon säveliä pitkin. Että jos mä oon vaikka menossa C-sävelestä tuonne E-hän, niin mä voin siihen väliin jää D-sävel. Mä voin mennä sen kautta sinne E-hän. Tai sitten jos haluaa mennä suoraan C-stä tuonne A-han. Joku tekee niin, että menee säveliä asteikkoa pitkin sinne, voi vaikka mennä nopeammin. Tai sitten ei ole aina pakko mennä vierekkäisiä säveliä, voi myös hyppiä pikkasen. Vaikka ollaan tuollaisella kuviolla. Ja sitten mä oon tehnyt tuonne tuollaisen pienen harjoitussoolon, tsykätkää se. Se menee sointukerran päälle A-molli ja F. Ja se sopii hyvin tohon taustan. Hei, yksi juttu, ennen kuin mä jatkan. Tuossa vitsi mun piti sanoa sen loneria käsitellessämme. Eli meillä oli semmoinen idea täällä toimistolla, että mä linkitän teille ton taustanauhan, minkä päällä mä sen soitin. Se oli siis YouTube-taustanauha. Pistän sen heti jakoon. Tuosta. Ja tässä se on sitten tänne Facebook-chattiin siitä. Joo. Ja sitten tässä se on vielä Rockway-chattiin siitä. Itselläni unohtuu usein, että kitaralla voi saattaa hienoja melodioita matalalta, murista ja pendailla ja leikkiä. Sellisti, joka rokkaa. Joo, itse asiassa tämä on ihan siinä magea tämä lonerin alku. Mä itse myös teen usein, että silläkin voi kasvattaa intensiteettiä. Että jos tulee joku melodia ja vetää sen eka alhaalta, niin siellä lähtee tuo. Tosi matalaa mennään. Ja sitten seuraava kertaa. Takuulla on kuuli tollain, mutta joo,
Niin hei, tehkää sillä tavalla, että tuossa on toi taustanauha teille sinne ja voitte vaikka puhelimella filmata itseänne soittamalla juttuja ton päälle. Postatkaa video tonne Rockwayn. Rockwaylahan meillä on tämmönen uusi takahuone-sivusto tuolla Facebookissa. Tykätkää siitä, postatkaa video sinne jollekulle. Onnekkaalle arvotaan komea Rockway-paita, T-paita ja näitä lärpättimiä, eli plektroja. Ja kyse ei ole kilpailusta, siis tämmöinen improvisointihan on kuitenkin taidetta ja tulkintaa. Ja joku vaan, joka vaikka minua ja muita täällä, niin jollain tapaa niin kuin koskettaa tai muuten vaan hyvä meininki, niin voittaa näitä tuotteita itselleen, niin tehkääpäs tällainen. Eli tuosta toi taustanauha, ei tarvi olla mikään, ei tarvi olla pro äänenlaatua tai muutakaan, niin jamittakaa ton taustanauhan päälle vaikka tätä biisiä tai improvisoitua sooloa ja linkittäkää se tonne Rockwayn takahuone sivustolle Facebookissa, niin saadaan vähän enemmän pöhinää tänne. Olisi hauskaa saada myös teitä siellä kotona soittelemaan. Kyllä. Mut joo, tosiaan niin sitten siellä on ne kevyt yngvihenkinen soolo siihen. Joo, juuri niin. Jotain semmoista. Esimerkiksi, olisihan se ihan hauska, niin kuin, että tuommoinen tausta kun on, niin pystyykö se laittamaan anonyyminä? No, sulla pitää olla Facebook-tili, jotta sä voit ylipäätään postaa yhtään mitään, niin se on ehkä vaikea, sun pitää luoda joku feikki-tili ja sillä sitten postata se sinne, mutta toisaalta sitten pitää saada sun, jos tulet valituksi, chosen one, pitää sitten vaikka yksityisviestillä kysyä osoitteita, mihin sitten lähetämme teepaita ja plektraa. Mutta älkää ottako turhan tosissaan sitä, että kyse ei ole kilpailusta, vaan ihan. Ja plus, että samalla saatte annetaan toki palautetta siitä, että se oli tämä toinen tärkeä juttu siinä, että jos haluatte saada omasta soitosta palautetta, niin tuosta sitten voidaan antaa rakentavaa palautetta, mikä oli hyvää ja mikä oli erittäin hyvää. Niin semmoinen idea, niin toivottavasti sieltä tulisi vähän videoita, niin olisi tosi jees. Olisin niin sanotusti fiiliksissä. Yes. Joo, niin hei, tuossa mun blogissa on tommonen harjoitussoolo. Se menee A-molli F-kierron päälle. Ja mä yritän soittaa sen. Mä soitan sen sitten taustanahan päälle vielä, ne kuulostaa paremmat toivon mukaan. Noin, katsotaan, osaanko mä soittaa sen ton, oliko se tämän päällä. Uudelleen. Tuommoinen tausta. Tai tuommoinen soolo. Niin soolo on analysoitu pikkasen tohon noin ja etenee lähinnä sellainen, että joka tahdin kaikki pitkät sävelet on sointusäveliä, joihin edetään asteikkosäveltä pitkin. Pidemmät tai hieman nopeammat kasiosakuviot on tosiaankin asteikkoa, mutta nekin
hyödyntää lähinnä sointusäveliä, niin tollain voi esimerkiksi, tollain voisi, toi niinku pieni esimerkki soolo, että mitä voi niinku improvisoidessa sointuja seurailla. Ja tuolla periaatteella mä rakennan myös vieläkin nopeammat kuviot, että se lähtee yleensä asteikon sävelästä, menee asteikkoa pitkin jollain patternilla, jollain nopeudella, ja päättyy nimenomaan, että tavallaan jonkun vaikka juoksutuksen funktiohan on myös vähän niin kuin nostattaa intensiteettiä. Ja sen on yleensä hyvä, jos on intensiteetti, niin se on hyvä purkautua johonkin yleensä pitkään mielenkiintoiseen asteikon säveleen. Et sama, jos on jännitys ja elokuva, se on alusta loppuun pelkkää jännitysmusiikkia ja hirveä toimintaa, niin eihän semmoista sieltä edes katsoa. Niin musiikissa vähän sama, että se jännityksen pitää aina välillä purkautua, että se voi nousta uudelleen ja tämmöistä. Haluaisin kuulla sulta sun oman Night Demon. Senkin mä oon saattanut täällä joskus. Mulla ei nyt valitettavasti tästä taustaa tässä. Mä oon sen joskus täällä vetässä, mulla on mä voin sen soittaa, hei Toni, joku kerta tässä. Mun pitää ottaa vaan oma iPadin messiin. Siellä se tausta on. Tässä on mä soitan tämmöisten iPadien kautta. By the way, olen ensi viikolla Tampereella Kämmenniemellä Kessan klubilla soittamassa keikkaa. Jos asutte siellä päin, niin tulkaa tsekkaa keikkaa. Siellä tulee ainakin Night Demon-kappale. Kyllä. 24 nauhanen tekisi mieli hankkii. Olisi kiva ulvo kuin susia korkealta. Kyllä. Kyllä. Se Udon soolossa oli myös kiva kohta, missä venyttää full band ja sitten tulee vielä perään puolikas. Joo, se on magee. Joo, tämä likki. Ouch. Voi tehdä myös niin, että venyttää aika puolikkaa ja sitten kokonaan sen vaikka E-stä F-ää ja siitä vielä G-hän. Ops, meni vähän yli. Joo. Mut hei, pistäkää omaa kotisooloa ton taustan päälle, minkä tuohon laitoin. Ja. Sitten tosiaankin niin, tsekatkaa toi mun blogissa toi harjoitussoolo ja aika hyvä taustanauha sen kanssa treenata tai sitä treenata on tämä. Mä voin senkin linkittää. Tää on loistava. Tää koko kanava Mega Backing Tracks YouTubessa on täynnä loistavia taustanauhoja. Niin pidän tästä kanavasta. Ne on, joka ikinen on tosi hyvän kuulisia. Siellä on hirveästi erilaisia taustanauhoja. Niin tämän päälle voitte nyt tuota soloa niin treenata. Siitä. Ja mitäs vielä tähän loppuun? Mä voin vaikka pari improvisaatiota tähän soitella. 21 nauhalle, skuijarille ei taito. Joo, paitsi sit sä voit feikkaa sillain, että jos on pitää tuota soittaa, sanotaan vaikka tämä F-nuotti tuolta ylhäältä. Sä voit soittaa, eli nyt mä pendasin 84 nauhasta. Ei voi syyttää keihästä, aina löytyy toinen keino. Eli jos mä soitan 84 nauhasta, siellä on E-sävel, pendaan sen F. Haluat saada ton soundin, sä voit vetää sen oktaavia alempaa. Esimerkiksi B-kielen 17. Soundi ei ole prikuleen sama, mutta välillä sen saa. Jos. Eikö se aika sama toi? Eli mä soitin tuon plekuhuiluäänen. Kun mä sen teen tuosta oikeasta kohdasta, tarkalleen oktaavia ylempää tuosta sävelestä, niin se soundi pomppaa myös oktaavia ylempää. Eli tuossa on nytten E, tuossa sen oktaavia ylempää. Kyllä se on melkein sama. Itse hyödynnän jonkun verran parissa biisissä, niin nimenomaan tuossa Facebookissa mainitusta Night Demon -biisissä. Siinä menee mä oon soittanut sen mun kasikielisellä, jossa on myöskin 30 nauhaa. Eli tämäkin loppuu kesken, mä oon sieltä tempas ylimmän sävelen, joka en nyt muista edes mikä se on. Taitaa olla G. Tai joku tommonen, mutta oktaavi ylempää.
Ja yleensä soitan näin 24 nauhoisia, sitten keikalla, niin mä en sinne semmoista nauhoitua tietenkään löydä, niin mä soitan sen nimenomaan tuolla pelekuhuiluäänitekniikalla. Steve Morsian käyttää, joo, tota aika paljon. Ja sitten on sama voi myös soittaa sillä tavalla, että sen sijaan, että tekisit plekulla tuon huiluäänen. Voimme tehdä näin, niin kuin Steve Morse. Missä se on? Ups. Eli pitää löytää se kohta, missä on oktaavia ylempää. Se voi olla vaikea hahmottaa, koska nauhoitahan loppuu kesken, mutta pitää vaan niin kuin mielessään kuvitella, että se on tossa. Kosketaan etusormella kieltä ja peukulla täältä takaa. Se on vähän vaikea. Kukuu, tuot peukku näppää sen sävelen. Ja mä en saa jättää etusormia kiinni tuohon kieleen, koska jos mä jätän, niin se tietenkin demppaa ton kielen. Noin. Eli kieli ei jää soimaan. Heti kun mä oon sen soittanut peukulla, mun pitää myös irrottaa etusormi. Melkein samaan aikaan tapahtuu. Tos, väliin katoo se kohta. Se on millin tarkkaa toiminta, että se on ihan oikeassa kohdassa. Tollain. Pääsee vielä ylöspäin. Tuolla sai korvat hajoamaan. Periaatteessa mehän päästään vaikka ylinsävel on 24 ja me päästään siitäkin vielä oktaaviin ylöspäin tuolla tekniikalla. Tos. Sitten vaan tosi vaikea saada soimaan, mutta nämä vähän alemmat sävelet saa tuolla hyvin oktaaviin ylöspäin. Oktaavin verran ylöspäin pomppaamaan tuolla tekniikalla. Yes. No mutta hei, mennäänkö vielä joku jammailu tähän loppuun, niin millä tyylillä, vai onko biisi toivetta, mitäs mä soittaisin? Ei ole pakko olla mitään illan viimeistä hidasta. Sanokaa, joku hyvä biisi. Voisi ottaa biisin tai tietyn tyylisen jamin. Kimi-san. Aha, menin laittaa sitten tuon päälle. Oletko siinä? Menetkös pois? Noin. Oma biisi. No hitsiläinen, kato kun mulla ei ole tosiaan tässä pädissä, mulla ei ole taustanauhoja, mutta toki mä voisin YouTubesta mennä jonkun tuota päälle. Mitäs mä soittaisin oma biisiin? No tuo Päivi mainitsi tuon mun Stargazer-biisi. Mä en ole sitä saattanut aikoihin. Osaisinko mä sen soittaa vielä? Katsotaanpa. Joo. Joo, katsotaan muistaaks mä yhtään miten tää menee. Tämä on minun biisi siis. En minä muista omia biisejä. Will it come all or will it not? Nyt pyörii jotain.
sitä loppua muistanut, mutta minkäs teet? Semmonen oli Stargator. Hei! Reggae tulee. Raining Blood. Kikka kolmonen. Mennään vielä reggae. Yksi reggae. Kerkee mennä kolmiinsa. Sitten mä sanon kiitoksia teille. Itse mä tökin päälle ton metronomin kokoelmassa. Tästä jää hyvä fiilis kaikille. Reggae backing track. Mitäs tämä kuulostaa? Yes, man. Noni, eiköhän se ala riittää. Hei, kiitoksia kaikille mukana olosta. Ne vielä ensi kerralla improvisoinnin alkeet osa 3 blogissa. Mennään sitten syvennymme enemmän tuohon sointuvaihtojen huomion ottamiseen. Eli nyt ollaan lähestytty aihetta asteikkojen likkien kautta. Ja sitten hei, pistäkää sitä omaa soittoa sinne Facebookiin, jos haluatte likkejä. Niin mähän olen tehnyt blogin myös blues- ja rock-likeistä. Voitte niitä käyttää. Löytyy sieltä blogi. Osiosta ja sitten mennään joku biisi. Pistäkää niitä toiveehdotuksia tonne palauteboksiin. Oli varsin mukavaa, antoisaa taas minullekin tämä. Joten ei muuta kuin hyvää treeniä ja nähdään viikonloppuna Kessalla Tampereella keikkahommissa. Ei muuta tosiaan kuin ensi viikkoa ja rock and roll. Heipä hei kaikille!